Hirvee! Tuli tuolla Varkauden Shittymarketissa käytyä tekemässä jälleen ostokset. Nyt ei hirmuisesti syötävää, eikä kannattanut ostakaan, kun loppuviikolla todennäköisesti lähdössä reissuhun. Mutta esitelläänpä tämä. Otetaan tästä ensiksi reppu perinteiseen tyyliin, eikä Keski-Pohjanmaalle reissaamistyyliin. Jarritos Meksisan Sola. Canes Litterpop California Cold Peas et Passion Ruitti. Maitua. Pirkka sitruuna jää tee. Biotta ananas. Köhmenu munajuuriviipaleet masudesi liemessä. Valkuliekki valkosipuli myrskä. Pirkkaparhaat meksikolaiset jallupena viipalet. Sitten täältä kaksi pusseroita. Kokikartano, boileria ja paskaa sitruuna kastikkeessa. Kokikartano hippurihärkää kriisillä. Pernion skepatehtaan känäryllä. Pirkka manko jää tee. Spruittia. Vip Simo. Nivea Men Sremi. Ja sitten toinen pussi. Mörpaniini, hot chili paniini. Ja toinen semmoinen. Hök, sininen lenkki, leikhele makkara. Spruittia. Maitua. Old El Paso jallupenas. Värskä originaal. Ja ostokset tuli maksamaan 67,93 €. Ja sitten mulla tuota tämmönen, minkä tilasin tuolta Saksan Amazonista. Niin vilautetaanpa tämäkin. Ei minkään muista juomapullua ole, niin
sieltä tilasin ihan Xbox-juomapullon. Joo, tämä on ihan näppärä. Mulla on noita metallisia pillejä, mitä mä ostin Temusta. Niitä voi myös sitten käyttää. Olikohan tähän muuten mahtu? Olikohan tähän 0,7 litraa? No kuitenkin, juomapullo tuli sieltä. Mutta jotta ostosten esittely ei olisi liian terveellistä, niin joo, otetaan vähän niin punaista maitua. Tekipä se höpyä. Noin, mukavaa uutta viikkoa kaikille. Se on moro.